niin, nyt areenalle tuli numero 42. So now we have number 42. Finnish Warmblood, eli FVP-kantakirjaan kirjattava Tamma Varsa, syntynyt 29.6. nimi Lady Romantica, kasvattaja ja omistaja Karoliina Tervas. Tämän Varsan isä on Sir Donnerhall, emän isä Don Romantic ja emän isä Royal Dance. Ja jos avustajat voi auttaa niin, että Varsa saadaan tähän sivuprofiiliaan esittämään. Varsan tyyppi saa kehuja. Hyvä tammaleima, ilmeikäs pää. Kaunis, hyvin feminiininen tamma tai hyvä tammaleima. Ja voit lähteä liikenteeseen. Ensin ravi. Aktiivinen ilmava ravi. Elastinen, tahdikas. Ja sitten voit ottaa käyntiin, niin walk. Kaunis pää. Aktiivinen hyvä käynti. Hyvä tyyppi. Hyvät liikkeet. Kiitos. Eli aplodit ja kiitokset. Myös emätamma sai kehuja tuomaristolta.